Marko Kauppinen, yhteenveto viikonlopun peleistä. Viime viikonloppu oli pelillisesti ihan hyvää jääkiekkoa meiltä. Varsinkin tietysti Jyväskylän peli niin oli kokonaisuutena yksi kauden parhaista peleistä. Sitten kotipeli, neljäs peli viikkoa, 5-5 pelissä oltiin vielä ihan asiallisesti siellä, mutta vähän liikaa otettiin jäähyä ja kostautui sitten. Miten pelaamiseen löytyisi tasaisuutta? Kyllä se lähtee tuosta jäähyttömyydestä, että me saadaan se rytmi sinne viisikkopelaamiseen, että liikaa ollaan otettu jäähyä nyt ja sitä kautta rytmi hajoaa viisikoissa ja peliajat tulee aika erilaisiksi pelaajilla. Että se jäähyttömyys ja kurialaisuus siellä ja sitä kautta niin kuin luottaa siihen omaan pelaamiseen. Tuleeko toimintaan muutoksia nyt kahden pelin viikolla verrattuna viime viikon neljän pelin viikkoon? Tällä viikolla saadaan kaksi harjoituspäivää, että tänään saatiin harjoituspäivä. Vähän päästään peliä käymään läpi ja torstaina sitten on toinen päivä. Ja kyllä tässä vaiheessa tietysti iso keskittyminen on peleihin, että todella tärkeitä pelejä ja isoja pisteitä jaossa. Miten kuvailisit tämän viikon vastustajia? Paljon lähtee pystysuuntaan, että reagoiminen siihen, että kuinka me puolustuksesta hyökätään ja hyökätästä puolustetaan, niin siinä ei voi jää jälkeen yhtään. Ja lähinnä nyt iso ollut kuitenkin tuo oman pelaamisen ja oman pelaamisen jäähyttömyys, niin se on iso asia meille tällä viikolla. Mikä on joukkueen terveystilanne ja tuleeko sairastuvalta apuja? No, parempaa päin ollaan menossa, että Piitulaisen paluu lähenee ja Pulkkinen todennäköisesti tällä viikolla palaa. Pelikokoonpano ja AFA myös on tällä hetkellä mukana kuviossa. Kommentit ja odotukset Saku Forsblomista. No, Sakun tunnen tietysti tuolta U20-joukkueen ajoilta ja energiaa tulee varmasti, se on päivänselvä juttu. Ja sitä liikettä ja sitä iskukykyä omiin, niin siellähän on vahva ja sitä me halutaan Sakulta nähtäväksi sitten peleissä, kun Saku pääsee pelaamaan.